Mulla oli kotona ollut aina kaikki hyvin. Mua ei ole käsketty ikinä tekemään mitään pahaa, ei varastamaan. Ehkä se oli mun semmoinen joku semmoinen perus, joku täällä sisällä, mikä sitten veti. Mä olin 15 vuotta vanha, kun mä hommasin ensimmäisen semmoisen pienen 2-2 rullavehkeen itselleni. Ja siellä tuli ensimmäiset niin kuin pillerit otettuun. Ja välillä vähän veti rahapusseja ja oli välillä sitä nyrkkikahakkaakin siellä. Ja siitä se niin kuin vähän läksi sitten, se, ne huonommat jamit. Tuli päivittäiseksi niin kuin ne lääkkeet ja sitten minä rupesin niin kuin esteen harrastusmielisiä kokeilus. Vein Myllykoskelle muutamalla kaverille aperiittaa, että ostatko viinaa. Ne rupesi ostamaan ja tein velkaa niillä monta kuukautta eteenpäin, että ne ei voinut niin kuin luistaa pois siitä velkakierteestä. Ja minä sanoin niin kuin niille, että ei teidän tarvitse lähteä tuua mulle kotia rahaa. Että antakaa kortit mulle, että minä käyn ne nostamaan aina itse ja viinatoimitus pelaa teille tänne kotia. Annoin rahaa lainaksi niin kuin 100 jopa 200% korolla. Et voin sanoa niin kuin sillä tavalla, että olin markka aikana aika lähellä miljonääriä. Tuntui niin kuin, että nyt me on elämän huipulla, mutta ei se niin ollutkaan. Että oli autoja, taloja ja hevosia ja matkustelin paljon Saksassa ja Ruotsissa. Ja mutta se, mikä tuli niillä rahoilla, niillä vääryydellä niin hommattulla rahalla, niin se meni. Se oli niin semmoista pintaliitoa vaan. Että se ei antanut mitään, mutta enemmän se otti. No olihan se sillä lailla, että niin kuin lähti johkun, niin se pillereitä, kun oli syönyt useita vuosia. Ja niin tuli semmoista luulosairaaksikin jo. Tuli niin kuin paniikkihäiriö oli kova. Ja sitten joka paikassa niin kuin katteli ympärillä, aina piti olla se pyssy niin kuin mukana. Ja kun oli useita vuosia niin kuin ollut siinä semmoisessa teennäisessä olemisessa ja tekemisessä, mikä ei ollut kuitenkaan ihmisen luonnollinen tapa olla semmoista elämää niin kuin minä elin. Niin sitten tuli just se rooli, että mun pitää olla tämmöinen ja että mun on uskottava. Että mun pitää olla tämmöinen ja mun pitää tämä rooli viedä loppuun asti, vaikka se veisi mut sitten hautaa tai linnaa. Mun sisko oli useita vuosia sairastunut syöpää ja menin sinne sitten sunnuntai-ilta oli ja vaikka mä ollut paljon tekemään mun siskaan, mutta se oli tosi rakas mulle. Ja menin sinne ja se sanoi mulle, että nauroja. Oli lähtenyt niistä hoijoista, oli lähtenyt niin kuin hiukset päästä ja se sanoi mulle, että Viljo, älä enää ryyppäile ja ryhdistäydy ja anna elämä Jeesukselle. Mutta en tiennyt silloin 2009, että mun sisko jätti mulle tosi hyvän perinnön. Ja se jätti sen siemenen mun sydämen, Jumalan siemenen. Ja sitten mä ihmettelin just niinku sitä mun siskossa, että kun mulla itsellä oli kova kuolemanpelko, paniikkihäiriö, ahistusta, kaikkea mitä vaan voi ihmisellä niin kuin mielen tasolla olla. Niin kuin. Ja sitten kun minä näin mun siskon siinä, niin minä ajattelin mielestä, miten, niin kuin, että hän tietää kuolemansa. Ei ole mitään pelkoa. Ei mitään pelkoa. Se vaikutti minuun sillä tavalla, että minä rupesin niin kuin, sitten ajattelemaan niitä. Tuli silloin tällöin mieleen ne uskon asiat kuitenkin. Ja jopa sillä lailla, että kerran vaikutti, minulla oli ravintolassa, en ollut uskossa enkä mitään, niin siinä tuli niin kuin se, minä puhuin mun vaimolle niin kuin mun siskosta. Ja silloin tuli niin kuin semmoisen, minä tunsin niin kuin semmoisen Jumalan rakkauden, että se tuli semmoisella oikein rankalla voimalla tuli niin kuin Jumalan rakkaus. Ja minä tiesin, että se ei ole mistään tästä maailmasta.
että se on jotain muuta. Mä sanoin heti, rupesin puhumaan Jumalasta siellä ravintolassa ihmisille. Ja ne kävi niin kuin mua siinä, että minä olen niin viljo, älä nyt sekoile. Ja nyt sä oot ihan sekaisin hyvä, miten sä oot vetänyt ja näin poispäin. Ja mullakaan niin kuin sit, tavallista mä olisin käynyt siinä jo nyrkkeilemään, että nyt työpitte ne turvat kiinni ja tälleen. Mutta ei mun hanska ei noussut ja minä selvisin heti humalasta. Ja yritinhän minä sitten kotia meni, se lämpö vaan niin kuin meni läpi. Mutta minä uskon, että Jumala antoi maistaa mun sitä, mitä mulle oli tuleva. Minä olin jo niin kuin illalla ajattelin, että mihinköhän lähti Suomen ottaa vähän viinaa. Ja aamulla heräsin ja oli semmoinen tosi ahistava olo. Mulla ei ikinä ollut semmoista. Se ei ollut paniikkihäiriö, se ei ollut kuolemanpelkoa. Minä en osaa sanoa, mitä se niin oli, mutta mulla on jälkeenpäin sanottu seurakunnassa, että se on ollut synnin tunto tullut niin kova. Minä juoksin keittiöön ja olohuoneeseen, otin rauhoittavia ja ei mitään vaikutusta. Ja minä semmoisen 15-20 minuuttia temmelsin siinä tuvassa. Ja minä ajattelin jo, että pitäisikö minun hakea niin kuin pyssy, että voisi vaikka lopettaa itsensä. Ja oli niin, se kävi niin sietämättömäksi se. Mutta sitten heitin polvilleni itteni ja sanoin, Jumala, tässä minä olen. Tee mun elämällä mitä haluat, että minä jätän asiat sun käsiin. Mutta se oli heti siinä. Pelko läksi. Jumala tuli rakkaudella, sinetin löi mun sydämeen. Tällainen niin kuin ihminen, niin kuin minäkin olin, niin en ole sitä rakkautta sillä lailla osannut antaa, enkä osannut ottaa vastaakaan varmaan, mutta sillä hetkellä minä tunsin, että me olemme rakkaudessa Jumalaa. Että se oli, niin kuin, se oli sitä aitoa, mitä minä olen etsinyt niin kuin maailmassa. Ja se oli sitten täytti sen, mitä ei raha täyttänyt, ei viina, ei pillerit, ei autot, ei hevoset. Sitten niin kuin tuli se Jumalan sano, niin kuin, että video, se näytti mulle niin kuin asioita, mitä mun pitää tehdä. Niin kuin pikku lapsi lopetetaan aakkosia. Heti tuli se mieleen, että pankkikortit mie palautan. Yksi ihminen sanoi mulle vielä tällä tavalla, että ootko tullut hulluksi, että se hirmu rahat palautat, etten kun heität menemään. Mie sanoin, että olen Jumala hulluksi tullut. Mie vein sitten pankkikortteja ympäri Myllykoskeen ja jaon. Ja sitten yhdelle kaverille vein, niin se sanoi mulle, että en ole 15 vuoteen nähnyt tätä korttia, että saaks meitä mukaan itselleen, että miten sitä käytetään. Ja mies sanoi mulle, että äijä nyt valehtelee. Ja sanoi mulle, että sä oot voittanut lotossa. Ja mies sanoi, että mä oon saanut paremman lahjan, että mä oon saanut iankaikkisen elämän ja Jumala on tullut mun elämään. Että se on tässä takana Jumala, että siihen muuteta korttia takaisin saisi. Mun sydän niin kuin muuttui. Se niin kuin rupesi ottamaan vastaan semmoista toisen ihmisen hyvyyttä, toisen ihmisen rakkautta ja ennen kaikkea Jumalan rakkautta. Mutta sitten minä osasin myös, Jumala muutti minua sillä tavalla, että sisältä, että minä osasin antaa sitä rakkautta ja opin, niin kuin, osasin niin kuin ymmärtää niin kuin toisiakin ihmisiä, koska minä olin olemassa aina aikaisemmin semmoinen oma hyväneni, ja että minä vaan viljoja. Ja se, mikä oli kaikki, mitä minä puhuin jollekin tai tein, niin se oli semmoista teennäistä. Koska aina vaan niin kuin se oma mato piti saada parhaiten ongenkoukku, että mulla oli kaikki vaan hyvin itselleni. Mutta se Jumala toi niin kuin sen siihen mun elämään. Eli se vapautti mun sydämen niin kuin rakkauteen. Joo, minä tiedän, kun me menen taivaaseen, että minä näen mun siskun siellä. Ja me alkaa yhteiset jamitit siellä Jeesuksen kanssa.